Morjesta! Meillä on nyt musiikkivideokisa saatu päätökseen ja me arvotaan 10 voittajaa. Sitä varten ollaan kokoonnuttu tänne meidän treenikselle. Arvomaan voittajaa. Virallisen alueena Erkka Sallinen. Hyvää iltaa. Seuraavaksi Lauri arvoo ensimmäisen voittajan. Ensimmäinen voittaja Tomi Rantala. Onnea Tomi! Perkele, mitä se Tomi voittaa? Tomi voitti nyt meidän levy. Yes. CP. Yes! Oh yeah! No niin, sitten arvotaankin seuraava voittaja. Seuraava voittaja on Den-Ise. Onnea Den-Ise, voitin 2 EP. No niin Lauri, eikö arvottu seuraava voittaja? Joo, arvotaan seuraava voittaja. Seuraava voittaja on Simo Pyhijärvi. Onnea Simo. Ja Simo voittaa levyn. Onneksi joo. Voittaa Aksista levyn. Onnea Simo. Aika arvoa seuraava voittaja. Jännitys tiivistyy. Seuraava voittaja Karri Tapani Sutinen. Onnea Karri, sulle lähti meidän levy. Oho, aika arpoa seuraava voittaja. Ja seuraava voittaja Lauri Sillanpää. Sulle lähti meidän levy. Onneksi olkoon. Oh yeah! No niin, ja seuraavalle voittajalle lähteekin sitten CD. Seuraava voittaja on Ryan Gray. Onneksi olkoon. Seuraava palkinto menee henkilölle nimeltä Justin Leung. Sulle lähtee levy ja paino. No niin, arvotaan seuraava voittaja. Rafael Santos. Rafaelille lähtee Aksis EP, T-paita, 3 menestystä. Onnittelut. Arvotaan seuraava voittaja. Markku Ahonen. Sulle lähtee levy, paitaksi 3 juttua. Onnea Markku. Sent me friends request and Rand from Sweden. Tää seuraava palkinto voittaa about it. semmonen 4 paketti. I reached out my Twitter and my friend. I don't really want to English that I don't know friends. Because many people were actually going to meet me. No idea. So is that the coon dog? It might just be someone you see using stuff.
Tää on kyllä niin vittu kova.